So this is the plan of the first mission and the attacker side. We are two infantry platoons with three squads that are quite big. Näkyvyys tuonne tie ykkösen suuntaan melko pitkällekin, jostain ton kerta semmoista A-ketä laakea. Cluster can be seen here. Alpha platoon and Bravo platoon. Also we have three T-80 tanks. And our plan is to attack through the northern side of the area of operations using these hills. But we also have a kilo 15 operoi taistelija parin kanssa siten, että toimitaan victory-tejen kanssa ylimääräisenä silmäparina, että myöskin jos tarvitte jalkaväkitiedustelua johonkin, niin meiltä voi sitä tilata. Lisäksi pyritään sitten tarjoamaan teille maaleja ja liikkuutta jalkaväen mukana sille, että nähtäisi jotakin teille hyödyllistä. Kuitti, kiitän. The first objective will be Välimäki, Väliharju Hill. Alpha will be securing Bravo's southern flank and also advancing through the south side. Victor Kemppi sai. After the first objective, Bravo will continue their attack through the north part, trying to capture this hill called Loppumäki, and their last objective will be on the west side of the main objective, which is the T junction here. Alpha will push through south of Bravo platoon, support them, trying to keep contact with the enemy platoon. Enemy has two platoons. One will be defending the north side, one will be defending the south side. They also have two T-72 tanks. The area is forested, visibility is quite poor. So the engagement distances will be quite short. Let's see what happens. We are now here in our starting positions. That is the Yankee 1 hill, and that is the Rantamäki hill. Bravo, joku on ylittänyt tien. Alfa Jänkin ykkösen eteläpuolella. Joo, nyt on Välimäellä kontakti. Vihollisen partti. Joo, sinne omat ilmeisesti tehty. Välimäki ja Väliharju, sillä harjanteilla on vihollisen ryhmä on ilmeisesti asemissa. Voi olla enempikin. Tässä saisi tankit tulitukea ajatettua tähän Alkumäen harjanteille, ne vois lamauttaa sen harjanteen tästä hyvin, sen Väliharju, Välimäki, välisen alueen. Näkeekö ne oikeesti tähän? Kyllä tuosta pöpeilikön läpi pystyy lamauttaa ihan hyvin tankin. Se on Bravo tavoite ykkösellä, on se Bravon kärki, niin se on kontaktissa sinne Välimäki, Väliharju. Victor. Bravolla kontakti Välimäki länteen. Vihollisella JV:tä ei ole tietoa omista vihollisvaunuista tällä alueella. Koitte. Kymppi alfa. Vittu kilok alfa. Lähetä. Alfa kontaktissa jonnekin alfa tavoite ykköselle. Omat joukot on yhä tuossa omilla sinisillä markkarilla niinkö? Pusketaan tällä hetkellä kahdella ryhmällä eteenpäin ja rannassa oleva ryhmä pysyy paikallaan.
Bravo taistelussa välillä Välimäki-Väliharju. Yksi ryhmä kontaktissa, kaksi ryhmää taistelee ja tukee. Kuitti päälle vaan. Tässä kohdassa on savutsi. Väliharju, Viktor, Bravo. Lähetä. Mulla on kontakteja välillä Välimäki-Väliharju. Mulla on raskaat tappiot Välimäen toisella puolella, mutta täällä ei ole vaunukontakteja, pelkkää JV:tä. Voit runnoa hyvinkin vapaasti omista asemista pohjoiseen kohti Välimäen huippua. Mulla on siellä JV-tappiota ottaneena, mutta siellä vihollista. Bravo, Kilo. Jos tarvit Alfalta apua, niin pyö vaan. En tarvi Alfalta, jos vaan pystyvät sitoa sen Harjun taistelun. Ruoste! Tosiaan en kuule, kun kaikki puhuu radioihin samaan aikaan. Mitä sä haluat mun tekevän? Toista. Ota sun vaunut tänne pohjoiseen Välimäen huippuhaltuun. Kuitti! Nyt ehkä mahdollisesti ampu vihollisen tankki tänne vihollisen vaunu väliin. Suoraan teistä länteen. Joo, raportoidaan vaunukontakteja. Joo, vaunukontakteja raportoidaan Westiin tuolta väliarjolta. Vihollisen vaunu on jänki kakkosteellekin lämpö. Joo, Kansik Armikai, yks omaa Victorin tuhattu. Jänki 5. Tässä on ikävä tää aukeama tässä kuolonlaaksossa. Mutta mä en kyllä enää näe sitä tankkia, mikä tuo ampui tuon meidän oma vaunu, että olisiko se ottanut irti. Ruoste ilmoitti, että tuolla tuli vielä helvetti markkinoilla. Joo, mä siirryn nyt sen etelän vaunun tänne Väliharjulle. Oli niillä tosiaan tuolla suunnistunut kaksi välissä yksi. Kilo. Mun joukko on edennyt käytännössä Kuolemanlaakson reunan tasaan itään. Tässä meistä länteen on vihollisen vaunu tai kaksi. Mun joukkue ei pysty etenemään tästä suoraan länteen. Tappiot. Kaksi taistelijaa. Kuitti, jos ette pääse eteenpäin, niin Alfa voi sitten koukata sieltä etelän suunnasta. Saiko Alfa? Toista, mitä? Bravo ei pääse etenemään omaa reittiään. Pystytkö koukkaamaan etelämpää? Kuitti, Bravo jää tähän meidän asemaan sitomaan vihollisen. Myös Alfa tällä hetkellä vielä kontaktissa, mutta tämä vihollinen alkaa pikkuhiljaa olemaan lyöty, niin me ilmoitan, kun päästään etenemään taas. Kilo Alfa. Olen tässä vieressä. Kansi Alfa, meillä lähtee yksi ryhmä nyt koukkaan tuot etelän kautta. Kakkonen ja kolmonen. Aina polkas tässä. Joo. Mutta me ei tästä nyt päästä kakkoselle ja kolmoselle etenemään. Yksi ryhmä lähti koukkaan etelästä. Nyt tässä päästäisiin vihollisen kylkeen. Joo, toi bummeri yrittää houkutella ruostetta kiertää täältä pohjoisesta miinakentän vieret sieltä kulma pääsee. Joo, mulla nyt yksi ryhmä lähti täältä menemään tänne. Joo, se tuntuu, että se vihollinen aika pitkälle tällä tasalla tässä nyt koko joukollaan. Joo, mutta tuossa seuraavassa... Joo, ei tää pohjoisen reitti ei nyt onnistu. Lamautusta tulee liikaa. Se on vihollisen vaunun asemissa siinä. Joo, me saatiin niitä aika hyvin lyötyä irti siinä. Mutta Victorin aikoi nyt purkata sinne, että mikäli ne saa... Jankin tasalla vihollisen merkittua vaikka tuota tulella, niin ne voisi irti hoitaa se. Tien kolmosen välissä, sillä sektorilla se on vihollisen vaunun asemissa. Jänki kolme, Viktor. Ryhmille tiedoksi, Jänki 5, vihollisen vaunu, varoittaa sitä. Eiku, Jänki 4 ja tie 3, anteeksi, sillä välille. Ja varmaan sillä vaunulla on hyvät rannakin tukki. Jänki 4 ja tie 3. Joo. Ruoste kutsu suojustu. Alfa. Pääseks sä etenee tonne Jänki 4 eteläpuolisiin mettiin? Pikkuhiljaa yritetään, mutta täällä on vähän vastarintaa, mutta hetki menee. Joo. Mulla on pääasiallisesti viholliskontaktit välillä Jonki 5-5 markkerit tossa töyssyssä. Ne on siellä sen kukkulan harjassa vihollista. Joo, meilläkin on tästä Alfa-tavoite ykkösestä länteen jotain kontaktia. Meillä nyt yksi ryhmä lähti koukkaamaan ja odotetaan, että se saa jotain aikaiseksi päästä eteenpäin. Kuitti. Victor Bravo. Ravolla havaintoja, että vihollisen ajaneuvoja perätyy vesi.
mistä? Vestissä olevasta kontaktista. Eli aukee toiselta puolelta. Kilo alfa. Kilo. Alfa puskenut kulu 4 jänki 4 välille. Vihollinen irtaantuu tällä hetkellä. Kuitti. Varokaa nyt sulu vitosen compoundia, mutta jos pääsette siihen jenkin vitoseen kiinni, niin hyvä. Joo, no, tässä justi se tappella, että saadaan porukka siihen jänki 4 ja sulu 4 välisestä asemaan. Jos siellä on sulu vitosen taloissa jotain kontaktia, niin tilatkaa vaan oman puman läpi. Victor 3 tuhoutunut. Victor 2 tuhoutunut. Kaikki Victorit tuhottu. Kilo alfa. Yritetään tällä hetkellä puskea Zulu 4 jänki 4 välille, mutta siellä Zulu 5 ja jänki 5 on olevalla vihollinen, niin aiheuttaa meille harrastaja. Break, break. Tässä on Victor 2. Olevat Victor 2 ja Victor 10 tuhottu. Victor 3 ehkä jäljellä, selvitän. Victor 3kin on tuhottu. Kilo, Victor. Kaikki Victor-vaunut tuhottu. Tiedossa, kiitos. Kilo, bravo. Lähetä. Bravo on nyt asemassa. Kuolonlaakso, North East, 50. Vihollisen vaunu paikassa Christian. Mun joukkue ei tästä pysty etenee kovinkaan fiksusti, paitsi jos halutaan ihmishenkiä tuhota. Mun arpapelin tässä osassa on panokset aika vähissä. Auttaisiko, jos Bravo lähtee tuolta etelästä koukkaa Alfan kanssa? No, onhan se ehkä mahdollista, mutta epäilen, että otetaan myös tappiota, jos irtaudutaan tässä. Alfan kärki jänki 4 risteyksessä. Kilo, alfa. Kilo. Alfan kärki tällä hetkellä jänki 4. Kuitti. Alfa puske sieltä etelän kautta niin hyvin kuin pystyt. Bravo sitoo nyt vihollista tällä hetkellä pohjoisessa. No, meillä on vähän paha. Meidän edessä on vaunu ja vihollista on ryhmittynyt jänki 5 mäelle. Eikä ole mahdollista päästä puskasta puskaa kylkeen. No, me ollaan nyt kontaktissa sen vaunun kanssa. Me voidaan, mutta tulee aika vitun raskaat tappiot. Bravon tilanne on sama. Vaihtoehdot on nyt sit kikkailla jalkaväellä eteenpäin vaunun viereen tai sit vetäytyy itään. Joo, me hetki mietitään. Bravo, kilo. Lähdä. Pystytkö vähitellen käydä kuori sitä sun porukkaa tuonne etelän suuntaan? Mun porukka etenee nyt ryömien suuntaan West North West. Ja se alfa ilmoittaa vihollisen vaunu. Jänki 5, Zulu 5, ei päästä etenemään. Okei, korjataan meidän koko joukkueen ryhmitystä niin, että aletaan taistelemaan suuntaan North-North-West. Yritetään saada se reuna puhtaaksi tosta ja sitten sen jälkeen käännetään länteen. Kuitti.
Ei nyt luovuteta ihan vielä. Jos et pääse eteenpäin, niin pitäkää asemia ja katsotaan tekeekö se vihollinen jotain periliikkeet. Jos löydätte aukkoja sieltä, niin käyttäkää hyväksi. Bravo Alppa. Pahda. Mikäs teidän tilanne, pääsitte sitten ryömiin eteenpäin sieltä? Joo, päästään. Me ollaan nyt tossa nyt on tommonen punainen savuverho, niin me ollaan siinä kiinni siitä West-Nordwestiin vielä vihollista, mutta me mennään pikkuhiljaa eteenpäin. Jees, onks jotain tietoa, että kauanko teillä eteneminen kestää, että pidänkö mä asemat vai lähdetäänkö mä yhden ryhmän koukkaamaan Jänki Vitoselle? Yrittää häätä sitä vaunua sieltä. Älä tuu tänne, jos vaan painat länttä kohti, niin saatat saada niinku jotain aikaiseksi. Joo, me ei päästä etene tästä mihinkään, meillä on kaksi vaunua lännessä meitä vastassa. Okei, no sit jos teillä on kaksi vaunua, niin täällä ei oo sitten yhtään, nyt mä menen vauhdilla täällä sitten eteenpäin. Jes, kuitti. Yllättävän rauhassa tässä hakkua oikeastaan liikkuu. Bravo, Alppa. Mä näen sut ja sen sun savun. Bravo. Ja bravo Alppa. Joo, ollaan jossain vitun miinakentässä tällä hetkellä juoksemassa, katsotaan miten meidän käy. Tos niinku tuli helvetti markkerilla. Kilo Alppa. Kilo. Vihollinen tekee vastahyökkäystä tällä hetkellä meidän vittu tänne Sulu 4 Jänki 4 välillä. Hyvä, ottakaa vastaus. Yritetään, mutta tulee ihan vitusti kuulaa. Joo, Bravolla ei ollut täällä yhtään mitään viholliskontakteja, mun jätkät on vaikka ne juoksentelee tuolla miinakentässä ja luullut, että heitä lähetellään granuilla. Jää, yeah, voisiko Bravo niinku tulla pois miinakentältä ja puskea varsinaisvauhdilla sinne Jänki Vitoselle vaikka? Joo, me pusketaan suoraan länteen. Vai miinakentällä juoksentelu? Kersantti miinan polkia. Alppa, Bravo. Alppa. Mun vastuus 20 plus taistelijaa, ollaan päästy tonne miinakentän länsipuolelle on alueella Jänki 3 Southwest 100. Mä ylitän ton Kristian risteyksen aivan näillä näppylöillä, kunhan ukoilla on vähän happea ja hasavua. Jos pystyt sitoo vihollista siellä 5 minuuttia, niin mä pääsen tonne loppumäelle. D10. Kuitti Bravo. Meillä alkaa olla vähän raskaita tappioita ja vaunukin alkaa vyöry päälle. Sitten sinko jäljellä. Kuitti, olette omillanne. Alppala alkaa kanssa ammustarvikkeet loppumaan. Joo. Mä menen ryöminyt tän kuusen juureen tänne, niin mä en tähystä vielä ton. On meillä sinkoja, mutta se valmennettua niin lähelle, että voi ampua ne, vaikka kiväreistä patruunat loppumaan. Kilo, Bravo. Kilo. Kun joukot nyt ylittänyt risteys Kristianin ja sen hiekkatien länsipuolella, pieni kontakti Bravo-tavoite 3 alueella. Mulla on ehkä 10 taistelua jäljellä ja sen jälkeen paljon haavoittuneita. Multa lähtee henki tai taju viimeistään 5 minuutin sisään. Kuitti. Kilo Alppa. Vihollinen kaivautunut asemiin Jänki Vitosen on kaivannut sinne poteroita ja siellä on vaunut tukemassa niitä. Alfa-kilo. Alppa. Onko sulla mitään edellytyksiä jatkaa taistelua? Yritetään tällä hetkellä jotain liikkeitä. Yksi ryhmä yrittää Jänki neloselta koukata pikkulenkin pohjoisen kautta ja yksi ryhmä metsästää vaunua Sulu Vitosen suunnalta ja katsotaan mitä saadaan tehdä. Tiedoksi. Bravo-savot tavoittanut oman tavoite 3.
Otan tulta suunnasta etelä ja southwest. Vahvuus tällä alueella noin 15 taistelemaa. Mun RTO plus Victor kakkosen miehistöt on jossain mun selustassa. Mulla ei tällä hetkellä hajuu siitä, että missä he oikein pyöri. Kansiks, että vihollinen taitaa olla tässä meistä ehkä 100 metriä suoraan tuonne southwestiin, missä mä oon tästä linnoittelta, että sitä voi yrittää pistää selkää tästä. Joo. Bravo Kilo. Mihin pyrit tällä hetkellä? Bravon tavoite on tällä hetkellä pureutua kiinni tähän loppumäkeen. Me odotetaan, että vihollinen tulee ehkä lyömään meitä täältä irti paunojen voimin. Bravo, alppa! Lähetä alu. Koita ampua sinne pikku jänki vitosen suunnalle ja saada se vihollisen huomioon suuhun. Me nyt tehdään tämmönen epätoivoinen rynnäkkö täältä ja yritetään hyökätä sinne jänki vitoselle. Kuitti alfa. Alfa kilo. Alfa. Teittekö te sen teidän gung-ho-hyökkäyksen? Ei alfa tuhoutuu, täällä me sulataan pois, ei täältä pääse vittu mihinkään. Kyllä. Kuitti. Voit ottaa rippeillä irti. Kymppi, kolmonen. Bravo, kilo. Kolmonen. Voitko mennä Bravon verkkoon kysellä vähän, mitä menee? Mä oon tässä Bravon keskellä tällä hetkellä. Mä etin sen ruosta. Bravo. Bravon tilanne. Bravon tilanne on se, että olen tuossa loppumäellä sen eteläreunassa plus Janki kuutosella. Mulla on enää rippeet jäljellä. En näe, että mulla on edellytyksiä tehdä enää mitään offensiivista. Jep. On aika pitkä matka perääntyä. Hyvä puoli, että tuossa on toi mäki välissä, että Bravo kyllä luultavasti pääsee irti, jos lähetään. Vihollisen vaunut strong pointtaa sitä risteystä, ei ne ole liikkumassa sieltä mihinkään. Irti ja seuraavan tehtävän ei ole ollenkaan väärin, jos alfa jo irrotit. Joo. Alfa kilo. Alfa. Joo, alfa ilmoittaa meiltä. Yksi ryhmä yrittää Christian risteyksestä nyt hyökätä vielä jänki vitoselle. Muuta meillä ei enää oikein tehdä, jos Bravo pystyy tukemaan jotenkin. Mulla ei oo kykyä tehdä mitään. Joo, komppani tässä. Kilo 10 otetaan irti tonne jenki. Joo, eli alppala nyt yksi ryhmä Christian risteyksestä hyökkää jänki vitoselle kohteen. Jos Bravo nyt pystyt vähän häiritsemään vihollista, niin alppa ota irti sillä sun ryhmällä. Mä irti, lähden irti siihen suuntaan. Ota irti jenki kolmelle ja pistetään sieltä viestiä. Bravo on nyt jossain ihme tuli kontaktissa, en tiedä ampuuko ne jotain alappa äijä sen risteyksen vai mitä vittua täällä tapahtuu. Joo, ampuu. Omia ammutaan tällä hetkellä. Bravo alappa. Sanotko niille sun miehille, että olet ampu meidän sitä? Kyllä sanoo, täällä ei oo enää terävimmät kynät jäljellä tässä meidän joukossa. Yes. Joo, toistan. Irti itään. Jees, kolmonen jatketaan hyökkäys sinne jänki 5 markkeria kohti. Me tullaan täältä kakkosen ja ykkösen rippeitten kaa vastaan. Kolmonen kuittaa, kolme tiedottaa jänki 5 meidän hallussa. Vihollinen on T-junktiolla. Kuitti, otetaan asema. Alfa on ottanut haltuun jänki 5. Kuitti. TV-stä tässä kuva vihollista. Eli ryhmä, otetaan tästä asemat, taistellaan T-junktioon päin. Siellä nyt alfa Bravo on irtautunut. Taistelee. Jänki vitasella vielä taistelee. Joo, sitkeästi. Mä jo vähän sanoin, että
Eli vois ottaa, mutta... OK! Joo, sain Vlahilta semmoista tietoa, että oli... Päätimmekö varjo perääntyä? Ilo ilo, että päätti perääntyä, vaikka se oli meton tieto se. Meillähän on enemmän kuin puoli joukkoa tässä näin. Ei saada pois sieltä. Niin ei se tuntunut siltä, että kentältä, että